No niin, päiväpä taas. Nyt tuolla suolta niin karpaloita, niin on hyviä karpaloita. Ihan niin kuin viinirypäleitä. Olisi kerännyt enemmän niin, mutta kun tuli pöntössä laajat vastaan, niin ei sovi enempää. Mutta sillä lailla. Pannaanpa se tuohon. Nyt on tilanne semmonen, että kävin tuossa viikonloppuna niin yhden tutun luona, niin kova leivän tekijä on sitä, niin se sanoi, että hän teki vähän liian kovasti sitä leipää, kun ruisleipää, kun hieri meni rikki. Ja ei mistään niitä sopi ennen tänä päivänä. Niin. Tuli pahan mieleen vaan, kun meikäläinen niin on se kotona leivän tekkö, ruisleivän, niin Perri kuule näpä seuraavan kerran kun menee, niin minäpä vien sille uuden hierimen. Niin. Tässä on risusavotto on pyyty tässä, niin arvelin, jos tieto löytyy semmonen aihio siihen. Pitää olla sahat ja pelit mukana, kun lähtee karpaloon. Jaha, tuossahan tuo taitaa olla aika sopivan näköinen laatus tuossa. Russakan perisille viilaa tuon sahan terän, niin se menee puuhun niin kuin voitavaa. Tästä se pitäisi se hieri sitten ruveta tekemään. Hierihän on toisaalta nimeltään härkin jossakin päin Suomeen. Härkimeksi sanotaan sitä. Tässä on viisi oksoa tuossa, niin läheskään kaikista ei tule, mutta tästä taisi nyt tulla. Melko karvanen. Kun hornettiin keskittivät tuohon rissalla, niin kaikki hornetit, niin niitä riittää täällä jyrinnään. Joo, tällähän sitä ruisleippeä tehdään. Se
minä olen sitä tehnyt, sitä leipää. Niin löysin tuolta rautalammilta niin 90 vuotta vanhaa juurta, leivän juurta. Se 90 vuotta on ollut samat bakteerit siinä, ne hiivat, jotka käyttää sitä taikinaa, sitä raskia. Niin semmoista löysin ja olen tehnyt kotona siitä, niin kylläpä tulee hyvä leipä. Voi kauheita sen, että rupes mieli tekemään nyt kotona tehtyä ruisleipää. Minä olen tehnyt sillä tavalla sitä leipää, että 12 aikaan päivällä panen juuren tulemaan. Puukorvo on mulla 3 litraa vettä, siihen semmoista käänlämpöistä vettä pannaan ja ensin pakastimessa on säilyttänyt sitä juurta aina, niin se täytyy yön olla se, että se sulla se juuri, niin 3 litraa vettä siihen korvoon pannaan ja sitten se juuri, mikä on pakastimessa ollut se 90 vuotta vanha juuri. Ja sitten pannaan jauhoja, että siitä tulee semmoinen suurus. Suurus ja hämmennetään sitä ja sitten pannaan lämpöiseen paikkaan käymään se Minä olen saunan lauttele vienyt aina. Tai uunille sen korvon, niin siinä se käypi. Suopi käydä seuraava aamu asti. Sehän nousee turppoon pirulainen melkein laitoja asti. Käypi, riippuu korvon koosta, niin se raski, kun se käypi ja siihen tulee se hapan maku. Sitten aamulla, kun se on, sitten otan sen pöydälle sen korvo ja tällä sitten hierimellä sotken siihen. Ensin panen suolaa jonkun verran oman maan mukaan ja sitten jauhoja sotketaan siihen niin, että se tulee semmoinen jäikkä taikina ja sitten ruvetaan alustamaan nyrkillä. Nyrkillä painellaan sitä ja sen ei haittoo, se on aika pitkään sitä laivata ja semmonen kiinteä taikinahan siitä tulloo. Ja kun se on sitten semmonen sopiva, kokemuksen myötä tulee sitten se, että onko se on sopiva, niin se jäykkyy siinä taikinassa, niin kaajettaa se pöydälle se korvo ja pannaan tosiaan nousemaan vielä ja annetaan nousta noin tunti ja sitten pannaan uuniin tuleet ja sopivan lämpöisessä lämmitetään se uuni ja sitten kun se alkaa hiilillä olla, niin kaajetaan sitten se korvo pöydälle, se taakina sieltä ja ruvetaan leipomaan niitä leipiä. Jauhoja siihen pöydälle ensin ja sitten se taakina sen päälle ja sitten leivotaan niitä leipiä, riivataan, riivauksessa sanotaan sitä, kun se pyöritellään ne leivät ja muotoillaan ne ja jauhoja pannaan vähän se alle ja sitten pannaan se kökkänä siihen päälle ja taputella käällä tiiviiksi siihen ja niitä on se 3 litran taikinasta tulee semmonen 5-6 kappaletta niitä leipiä ja sitten liina pannaan niihin päälle ja annetaan se, katsotaan se uuni, että se rupeeko se milloinkaan valmis olemaan ja veittää ne hiilet sitten sinne uunin alle
alle tota, ja sitten on tommonen uuniluuta, niin mä oon sillä puhistanut sen pohjan vielä ja tota, se saa jäädä, pelit pannaan kiinni sitten, kun ne on ne hiilet, tota, että ne enää sinistä liekkiä on niissä ja on veitty sinne alle. Ja annetaan sitten tasoittua sen lämmön siellä uunissa ja seurataan niitä leipiä, että niihin kun rupeaa niitä uria tulemaan sitten, kun ne kohoo siinä pöydällä. Niin se on tärkeä vaihe, että annetaan rauhassa kohota, että ei panna liian aikaisin, muuten se reppeytyy se leipä, kun uuniin pannaan. Kuori irtoo sitä taakirasta, jää semmoinen rako sinne, mutta kun antaa kunnolla se kohota siinä pöydällä, niin tulee hyviä leipiä. Sitten kun se on kohonut sopivasti ne leivät ja on semmosia makuuria siinä selviä semmosia ja tota, sitten panna uuniin ne leipälapiolla ja tuota, ja kun on uunissa sitten, niin kellosta katsotaan aika. Ruisleivällä on tunti, semmoinen paisto aika sopiva, että tunnin kun ne on siellä, niin silloin ne on kypsiä. Ja tota, tosiaan sitten kun se on se tunti mennyt, niin otetaan ne leivät sieltä ja pannaan, vaikka mulla on semmonen vaakka, mihinkä panen ne. Ja tuota, annetaan siinä liinan alla jäähtyvä niihin. Ja lämmintä voita sitten päälle leipäkakkuun ja ääntä kohti sitten. Niin tuota, kyllä on hyvä. Sillä lailla minä olen sen leivän tehnyt. Ja tota, kyllä ne on tullut syötyä kaikki ja eivät ole hirveästi moittinut. Että tota, näin tehdään se ruisleipä. Ja siinä tuli se hierin samalla sitten. Ja tämä kun kuivaa, niin tasoittelen vielä nämä oksat ja hion tämä, niin se on se hierin valaamis. Ja seuraavan kerran kun menen kyllään sen kaverin luo, niin tota, sopi uuden hierin. Saa nähdä mitä sanoo. Että tällä vissiin. No niin, tieltä metästä sopi kaikkea, tota, kun vaan tota, kehittelee ja ehtii sopivia aineita. Että ei muuta kuin heikun keikun ja kuulemisiin sitten.